kiitos lahjoituksesta. Ajattelin lähettää viinapullon, mutta tuommoinen Alko-lahjakortti on kätevämpi, postikulut pienemmät. Siihen on ladattu 30, jonka voi käyttää Alkon tuotteisiin, eli sisuviinaan. Ei muuta kuin raikasta ja ravitsevaa viinaa hakemaan. Tuleeko musta ton näköinen? Kiitos oikein paljon. Täällähän on sitten tällaista raikasta ja ravitsevaa. Kiitos oikein paljon. Viinalle on aina käyttöä. Viina piristää ihmisen sydämen ja pitää mielen virkeänä. Ja miten se menikään? Hyvä känni, parempi mieli.